Sitten on Kemppainen, 10 sekuntia, armoton halu Kärpillä. Koivunen laukoo, kiekko jää matkalle. Ja sitten lähtee Runblodin tölitys ja Peter Tiivola! Peter Tiivola, 2 sekuntia jää pelikellon aikaa jäljelle. Ja Kärpä tekee kuin tekeekin sen. Tulee tässä ottelussa tasoihin ilman maalivahtia toinen maali. Peter Tiivolalle kauden 10. maali ja Raksila räjähtää. KK:n 2 sekunnin päässä kestää tämä pyöritys, mutta Setäsen torjunnasta irtokiekko maalin eteen. Rautanen on myöhässä ja Peter Tiivola kiittää, kuittaa, nostaa kädet kohti kattoa ja toteaa, että rakkaat ystävät, jatkoaika. Se odottaa Raksilan keskiviikkoillassa. Lopulta loppuu. Ulottuvuus keskenään. Siinä meinasi aikamoinen highlight real maali, eli huippuhetki maali tulla. Sitten pelaa puolestaan on Turunen poikki kentän ja Peter Tiivola ratkaisee. Totta kai se on Peter Tiivola, joka ratkaisee. Uskomaton ottelu Tiivolalle. Kauden 10. maali. Ensin 2 sekuntia ennen pelin päättymistä tasoitus 5-5. Ja kauden 11. maali. Ja sillä hän ratkaisee voiton Oulun Kärpille jatkoajan jälkeen 6-5. Ja tämä spektaakkeli päättyy Kärppien voittoon. Vamos, mikä ilta! Peter Tiivola maalin tekijänä 2 kertaa tässä Raksilan keskiviikkoillassa. Ja näillä maaleilla Oulun Kärpätä napsii itselleen 2 pinnaa.